Mitä vittu? Mä nukuin 13 tuntia viime yönä. Moi. Testi. Oikein mietit, oisit tullut syömään. Mysteeri. Silakkapiivi oikeesti underrated. Jengi on haippaa näitä kalapuikkoja. Mut niinku silakkapiivi on se juttu. Tässä on silakkapiivi, se on kalliimpaa myös, se ei oo niin paskakalaa. Kalapuikot on tehty niistä tähdepaloista, miksi jengi ei syö näitä hyvää ruokaa? Mä hiippaan. Moi. Onks tää nyt se, mennään maahan, mistä syödään roskaa vai mikä se oli? Onks tää nyt se sun Keinaan erä? Esittäydy kameralle. Mä olen Piitu. Moi. Mene pois. Joo, tää leikataan pois. Ruokaa vaan. Vai siivoo? Nyt siivoo. Niin vittu sekin. Mä saan se auto pois. Ei. En mee. Meidän pitäis saada se alta pois. Raksuu. Ja tota ei tarvii laittaa sitä. Oikeesti. Mä en hippaa tätä. Menkää seuraa, menkää kuuntele, menkää tykkää. Moro. Eli tilanne on se tänä aamulla. Ei vittu, tässä ei saa kuulu yhtään mitään kun tää tuuli puhaltaa. Okei. Ei. En mä tiedä, me ei voi eikö heittää Ei vittu. Kattokaa tätä autoa. Onko mä väärä? Sä et oo väärä. Minä yritin vittu höpöttää sillä, että mä tarvitsen 180 €, niin ei kuunnella. Mutsi vaan valin vitut aamulla. Esim. Ja nyt vähän kiireen lähettiin, myöhästyttiin koulusta pari tuntia. Vähän oli rankka aamu. Sitten me lähdettiin tänne ja sit me oltiin silleen, että okei, pakko jotain kuvata, kun meillä on tää kouluprojekti, opettaja on vihainen ja alettiin kuvailee. Eikö niin? Iiro, esittäydy kameralle. Moi. Kuka sä oot? Iiro. Mä joudun kestää illalla kaiken sen huuan ja kaiken se, että... Tota ei tuu videolla. Ja Freaky Elmeri, joka on No niin. famous quote. Ajattelee, että mä oisin niinkö kännissä oleva mimmibileissä. Olen kevyesti addiktioitunut nikotiinituotteisiin. Olen päivittäis käyttäjä. Kokeiluhaluinen. Mitä sä haluut olla isona? No ehkä rahaa. Sä haluut olla rahaa? Juu. Ait. Ei kulkua tästä vitun natsipaikkaa. Eikä tosta. Anna meidän kurkka. Vittu se Et uskalla koputtaa noihin oviin. Äijä ei koputtanut. Ai jää vittu. No niin. Täällä on ihan siistii. Saanko mä vilkasta sun reppuun? Älä vilkaise. Maailma ei oo velkaa sulle mitään. Muista se. Hemobämän kanssa liikattu. Mä includaan mun seuraavassa rukouksessa. Mistä sä oot kiitollinen Emilille nyt? Hän antoi meille juissia, eikä niin? Kiitos Emppu. Klassikota videolla. Ei tarvi, nyt ei tarvi näitä nimiä mainita. Heitä joku quote. Nyt tulosta kuolla. Hävitty immuun. Kun ei kätyri on niin.
Sano jotain asuntolaelämästä. Kapas. Nyt on paskat siivottu. Ja nytten lähdetään levykauppaan ostamaan synttärilahjaa. Juuri 18 vuotta täyttäneelle. Tulevalle politiikolle. Ei tulevalle politiikolle, siis hän on jo politiikko. Voi käydä Jyväskylän kunnan vaaleissa äänestää. Tuleva iso kiho. So free. Mitä no niin, hei. Where are you ladies? Mitäs ostaa? No katsotaan, osta sitten esittely. Arvauksia. Mä veikkaan jotain alle 20. Koska femmaan ehkä heitän siihen. Eihän. Eiks niin? Maksaa 30. Mitä siellä on? Legit haluaisin itse tämän vinyylin. Päivän oivallus. Naisten hajuvedet. Jengi ei tiedä, mut ne on the shit. Fuck miesten hajuvesi. Menkää äkkiä naisten hajuvesiosastolle. Ostakaa joku kukilta. Haisella. Hemmo veijaantui meille jotain hajua. Ota kuva. Äijät, we got them shits. Ei ollut Veija, vaan Bööni. Anteeksi. Klassi. Siksi. Tää on tää nykynuoriso. Podit korvissa. Sosiaalinen ahdistus iskee Jyväskylän keskustassa. Miksi? Kenelle? Hiukseni näyttää linnun pesälle. Tämä tevi. Voit sanoakin. Tuntuuko nettiyhteys on? Vittu tää natsaa. Ei logaa yhtään, mä voin katsoa uutisia ihan rauhassa. Emil kiusaa. Nopea kokkivideo. Matkamme käy Lidliin. No niin, esittely videolla. Kuka olet? Mä oon Jamine Lahti. Kuka olet? Mikä olet? Mä oon ihminen. Mikä sä kerro jotain sun tulevaisuuden suunnitelmista. Mikä sä haluat olla? Musta tulee miljonääri ja musta tulee maailmanpelastaja. Mä teen hyvän tekeväisyyttä ja mä otan lapsia ja köyhiä. Hienoa. Voi. Mitäköhän näistä tulee? Päivän miete on. Ei kun oivallus. Ei kun mikä mä haluan olla. Niin. Kassasetä. No niin. Seuraava ohjelman numero on maisteluvideo. On tämmönen joku Mac Black Orange. Ostin tällaisen. Kuva. On hyvä. Oi helvetti. No ei oikeastaan ihan hyvä. Ei tää en mä ostais uusiksi. Tää on niinku siis trippimähu. Se on appelsiini kola trippimähu, mutta vaan hiilihapotettu versio. Ei tää mun mielestä niin ihmeellinen. Kyllähän tää sulle maistuu paremmalle, kun sä et maksanut mitään. Shoppailu. Joo, me tultiin shoppaileen. Haaste. Soluttaudutaan uffin myyjiksi. Aikamoinen villitys. Voisit sä olla mun tuhkimo? Pelivideo. Ootko puhelinaddikti? Oletko Emil nikotiiniaddikti? Puhelin piippaa. Sitten mä tajuin, että mun koko elämä on siellä. Jos se otetaan pois, niin mitä mä oon? Mä oon kuori. Vailla mitään tietoa, mitään kontaktia. Mä oon mies vailla historiaa.
oot teknologian orja. Mikä sä haluat olla isona? Legenda. Mä haluan, että musta on patsas täällä Kuopiossa Petäjävedellä. Se on ne 3 paikkaa, missä mun patsas pitää olla. Mulla on isot suunnitelmat. Muut on silleen, mikä ne haluaa olla isona, ne on silleen kassa, setä. Niin. Mitä vittu? Us